Hyvää iltapäivää meidän arvoisat taidepihan taiteilijat näyttelyyn saapuneet vieraat plus sitten tähän tapahtumaan, minkä aiheena tänään on haastatella Veka Tolosta. Veka on 2016 vuoden kainuulaiseksi valittu nuori, esimerkillinen, aktiivinen kainuulainen. Ja mun nimi on Jarmo Kaivo ja edustan kajaanilaista taidevaltatie Toivo ry:tä ja täällä olen nyt nimenomaan sitten meidän maaliskuussa alkaneen Kainuun Taidesilta-hankkeen edustaja, tapahtumatuotteena, yhteistyökoordinaattorina. Ja tässä vaiheessa haluan kiittää Kajaanin taidemuseo ja paikalla on taidemuseon puolesta Ulla Härkönen, intendentti, menikö oikein? Ulla, ja meillä alkoi yhteistyö aika melkein heti silloin keväällä, kun meillä hanke alkoi ja voitiin keskustelemaan, minkälaista yhteistyötä voitaisiin tehdä. Ja olen kyllä vilpittömän iloinen, koska meidän yhdistysalusta lähtien Taidekatu Toivo-projektin jälkeen on ollut tuo Galleria Eliassa sitten muutamia pienempiä juttuja. Ja nyt tässä hankkeessa tullaan myöskin yhtenä osa-alueena tekee ei pelkästään Kajaanissa, vaan esimerkiksi Sotkamossa ja Kuhmossa myöskin kartoittamaan tämmöisiä vajaakäytössä olevien tilojen käyttöön saamista ja estämään henkisen hävikin syntymistä. Ja äsken Ulla just kertoi ilouutisen, että täällä on tämän 11. päivä kesäkuuta alkaneen näyttelyn aikana käynyt jo tuhansia kaupunkilaisia ja matkailijoita. Lähes 6000. Eli heillä on laskurit tässä, niin se ilahduttaa erityisesti, koska tämä, niin kuin jokainen näkee tässä, niin meillä on siis Kajaanin keskusta-alueen niin kuin kulttuurihistoriasta ja rakennuskulttuurin näkökulmasta ollaan varmaan arvokkaimmalla paikalla sitten. Että Raatihuone on tuossa, joka on nähnyt hurjan määrän Kajaanin historiaa. Sitten on poliisitalo, joka on nähnyt myös kajaanilaisten ja kainuulaisten, ei ehkä aina niin valoisia hetkiä, kuka on putkaan joutunutkaan. Joo, mutta nyt pitemmittä puheitta, niin tapahtuma kulkee sillä tavalla, että mä haastattelin hieman Vekaa ja sitten Veka saa ihan esitellä aivan upeata reliikkikonseptia ja toivotaan tietenkin, että meille löytyisi tänne sitten lisää kuulijoita. Ville voi mennä sitten meidän työharjoittelijalla tuonne houkuttelemaan meille vähän lisää. Mutta tosi kiva, kiitos Veka, kun kuvataan tämä, niin me saadaan tämä purkkiin sitten. Mutta lähdetäänpäs etenemään, eli kerropas Veka muutamalla sanalla itsestäsi ja taustatietoja, miksi me ollaan tänään täällä Kajaanissa ja niin, voit sä kertoa senkin uskomattoman tarinan, miten me tutustuttiin ja mikä oli vähän hämmentävää eka kerralla. Joo, tervetuloa kaikille minunkin puolesta. Minä olen tosiaan Tolosen Veka, 32-vuotias sotkamolainen. Olen täällä Kainuussa vaikuttanut jo aika monta kymmentä vuotta ja kiinnostus luontoa kohtaan syntyi jo itsellä lapsena ja lähdin sitten opiskelemaan myöskin luonnontieteitä tuonne Kuopion yliopistoon ja valmistuin ympäristötieteiden maisteriksi. Ja läpi elämää on tosiaan luonto kuvannut ja tänään on täällä sitten kertomassa omasta luontosuhteestani ja tästä kuvataiteesta ja myöskin sitten tämmöistä reliikkikierrätyspaja-projektista, joka syntyi tuossa 2019 ja 2020 vuoden taitteessa. Ja täällä yleisössä on minun isäkin paikalla ja ollut isona apuna, että tämä meidän projekti on saatu toimimaan ja saatu ensimmäiset tuotteetkin tehtyä. Ja siinä on
verta ja hikeä kyllä vuodatettu, kun noita on ensimmäisiä tuotteita siinä kokeiltu, että mitenkä se onnistuu. Nykyään tosiaan niin pyöritän tätä Reliikki-projektia ja luontokuvaan ja sitten tuotan sisältöä erilaisiin sosiaalisen median kanaviin, kuten YouTubeen, Instagramiin, Facebookiin, vähän joka paikkaan. Ja aiheena tosiaan pyörii se luonto sitten sielläkin. Niin joo, se tarina, että miten me tavattiin. Se meinasi päästä unohtamaan. Oli niin monta kysymystä. Se oli vuosi 2023, muistaakseni. Taidekatu syntyi varmaan niitä aikoja ja toinen näyttelyjakso sitten oli tässä Kauppakadulla. Tyhjiä ikkunoita haluttiin koristaa ja minä sitten rohkeana poikana otin yhteyttä Jarmoa, että pääsisikö siihen hommaan mukaan, että mulla olisi luontokuvia, mitkä on täällä Kainuussa otettu ja itse asiassa Kajaanissakin. Ja siitähän se meidän yhteistyö lähti sitten käyntiin ja siinä ensimmäisiä kertoja keskustellessa huomattiin, että onhan meillä aika paljonkin yhteisiä asioita, että minä olen liikkunut tuolla Haukivuoren alueella luontokuvaamassa ja sinulta löytyi sieltä päin sitten mökkiä ja paljon tämmöisiä yhtäläisyyksiä sitten sattui ja ollaan sen jälkeen aika paljonkin tehty erilaisia projekteja, missä on ollut mukana, että kiitoksia sinullekin, että on aina ollut mahdollista päästä tämmöisiin mukaan. Joo, ja tuosta mökkitarinasta ehkä vielä semmoinen pieni yksityiskohta, ja Vekalla mainitsi, että mä sitä kysyin tietenkin, kun kävi ilmi, että hänellä on mikkiläinen ystävä, jolla on Kapustasalmella, tai Kapussalmen lähellä mökki, ja sanoin, että aijaa, mielenkiintoista, että onko Palavaniemen tie tuttu? Joo, oonhan minä käynyt sielläkin päin kuvaamassa. Kävi ilmi, että hän oli käynyt kuvaamassa melkein minun mökin takapihalla sitten luontovalokuvia. Että joskus nämä ihmisten kohtaamiset on mystisiä juuri näistä sotkamolaisista valokuvataiteen edustajista, sanotaan näin. Okei, mutta lähdetäänpä etenemään. Millainen suhde, Pekka, sulla on kuvataiteeseen? Haluan tämän nostaa sillä tavalla, että olin tosi ilahtunut, että meillä tuli sitten myöskin siinä alkuvaiheessa tuli myöskin Kajelin kamerakerhon muutamia jäseniä mukaan. Itellä mulla on sillä tavalla valokuvataiteeseen lämmin suhde, että olen tehnyt pitkän uran Fatser Food Servicella ja ymmärrän sen valokuvataiteen myöskin niin kuin vaikka ruokakuvauksissa, ja valokuvataide on siihen tilanteeseen pysäyttävä, niin kuin ylipäätään kuvataide pysyy siinä tilanteessa sitten ja pystyy tekemään tosi vaikuttavaa kuvataidetta, valokuvataiteella, niin kerropa muutamalla sanalla sitten. No nyt pitää taas tuonne katsomaan päin antaa kiitoksia, nimittäin minun vanhemmat on ollut aika isosti vaikuttamassa siihen, minkälainen suhde minulla on syntynyt kuvataiteeseen ja etenkin minun äidillä. Hän on tehnyt paljon maalauksia ja käyttänyt meitä näyttelyissä, museoissa ja on sitä kautta päässyt kiinni sitten siihen, että mitä se kuvataide on. Ja tietenkin sitten minun isovanhemmat, minun ukkini oli kova kuvaamaan videoita ja valokuvia ja sitten hänen kauttaan se kamera päätyi minun kätteen ja sitä kautta sitten vielä kiinnittyi siihen valokuvataiteeseen, mutta totta kai on tehnyt muitakin kuvataiteen aloja silloin nuorempana, että on paljon tehnyt maalauksia ja kaiken näköistä ja muitakin tekniikoita käyttänyt sitten. Että sieltä se suhde on lähtenyt kasvamaan ja tänä päivänä sitten tietenkin tuossa luontokuvataiteessa on se minun spesiaali osaaminen, mitä niin kuin haluan kehittää ja tuoda niitä tarinoita esille, mitä tuolla luonnossa tapahtuu ja kertoa niistä lajeista sitten sitä kautta. Ja se ei aina ole välttämättä pelkästään se kaunis maisema tai hieno eläin, harvinainen lintulaji, vaan se voi olla jotakin vähän karumpaakin, että siinä pystyy kertomaan monenlaisia tarinoita ja vaikuttamaan sitä kautta. Kyllä. Joo, mä annoin Vekalle jo viime viikolla kotiläksynä, että käydään katsomassa tämä Kajaanin taidemuseon biologisia ilmiöitä. Hieno ja moniulotteinen ja sanoman osalta puhutteleva näyttely myöskin. Ja
hänhän teki työtä käskettyä, niin seuraava kysymys liittyy myöskin siihen, että jos kerrot muutamalla sanalla, että mitä ajatuksia näyttelykokemus herätti sinussa ja oliko joku teos, joka jäi erityisesti mieleen? Joo, tosiaan piti ihan tulla paikan päälle kahtomaan näitä töitä, kun vinkkasit, että kyllä se kannattaa käydä katsoa. Ja kyllähän se vaikuttava näyttely oli. Herätti ajatuksia ja nimenomaan se tuossa taiteessa on hienoa, että se antaa tavallaan tilan niille ajatuksille. Pysähtyy hetkeksi ja katsoo sitä työtä ja miettii, että mitähän tässä tapahtuu. Mitä tässä on haluttu viestiä. Ja se on just mielenkiintoista, miten eri taiteilijoiden se suhde ja ajatus siihen luontoon näkyy niissä töissä. Meillä kaikille kuitenkin kehittyy elämän varrella omanlainen luontosuhde ja se on hienoa, että sitten kun tämmöisiä töitä tehdään, niin niitä erilaisia näkökulmia voi tuoda esille ja tosiaan niitä ajatuksia. Mitä semmoista yksittäistä työtä nyt en tähän äkkiseltä nyt osaa nostaa. Ne kaikki oli kyllä toki niin kuin se ostoskärry, missä vesitipat tippu, samaten kuin ne kovakuoriaistyöt ja maisemamaalaukset. Kaikki oli kyllä niin kuin vaikuttavia töitä. Et ehkä juurikin se kokonaisuus siinä, että miten eri tavalla sen luonnon voi nähdä, niin oli itsellä se, mikä jäi hyvin mieleen siinä. Joo, kiitos Veka. Hei, tähän väliin, kun käsiteltiin näyttelyä, niin halusin kutsua Ullan lavalle ihan kertoa muutamalla sanalla, että minkälaisia ajatuksia palautetta olette saaneet teidän näyttelyvierailta. Tuu rohkeasti tänne, niin saahan tämä samalla purkkiin. Ihan muutama sana. Kiitos. En halua viedä teitä. Ei tässä nyt ole. No niin, mutta tuu rohkeasti tänne päin Vekan viereen. No niin, minä tulen. No niin, hei vaan. Olen siis Härkösen Ulla ja täältä Taidemuseolta. Ja oli mielenkiintoista kuunnella, Veka, sinun ajatuksia, että mitä meidän näyttely on sinussa herättänyt. Että tämähän on tosiaan yhteistyönäyttely. 4 taidemuseon yhdessä kokoama, kuratoima kokonaisuus ja kaikki teokset on sieltä Rovaniemeltä Vihurin rahaston kokoelmasta, hienosta kokoelmasta valittu. Ja Niin, se kysymys oli se, että minkälaista palautetta me ollaan saatu, eikös vaan? Eli siis mehän ollaan saatu ihan valtavan positiivista, hyvää palautetta tästä meidän näyttelystä. Että ollaan siitä hirveän kiitollisia kaikille palautteen antajille ja kaikille meidän kävijöille. Ja kyllä mä ehkä sanoisin, että näyttely on herättänyt ajattelemaan. Että kyllä tuolla on huomaa, että meidän kävijät, asiakkaat mielenkiintoisia keskusteluja käy ja jäävät sitten meillekin juttelemaan tuossa meidän museon väille ja museon työntekijöille. Että mulla ainakin on semmoinen todella positiivinen fiilis jäänyt tästä näyttelystä kaikkinensa. Ja työthän on siis todella hienoja, puhuttelevia, että näin itsekin kyllä voin ihan reilusti sanoa, että hienoja teoksia ollaan saatu tänne Kajaaniin nyt meidän kaikkien nautittavaksi. Siinä kai lyhyesti, jatkakaa. Kiitos Ulla. No niin, sitten me saadaan aasinsilta. Eli itse mä koen että niinku Taidemuseolla on myöskin erittäin suuri tämmöinen sivistyksellinen rooli ja myöskin pedagoginen rooli, vähän tökätä ihmisiä ajattelemaan, itselle on ollut alusta lähtien silleen merkityksellistä yhdistyksen puheenjohtaja nyt sitten hallituksen jäsenellä, että pyritään myöskin huomioimaan lapset ja nuoret, kun tehdään kuvataideperustaista sisältöä. Tuossa Taidekatu Toivon osalta koskettavinta oli se, kun yksityiset yrittäjätkin antoi meille tiloja käyttöön ja kun oli saatu lasten vaikka jouluteemaisia teoksia, pääsiäisteemaisia, niin samana iltapäivänä tuli ensimmäiset lapset vanhempien kanssa, isovanhempien, tuu ukki kattoo, minun teos on tässä. Niin lähinnä sitten semmoinen kysymys, Veka, sulle, kun sullakin sitä jälkikasvua on, miten itse näet kuvataiteen merkityksen lasten kasvatuksessa?
ja sen pienten lasten niin kuin luontosuhteen syntymiseen liittyen sitten. Pidän kyllä erityisen tärkeänä sitä, että lapset pääsee sen taitteen avulla miettimään ja ilmaisemaan myöskin itteensä ja ajattelemaan, pohtimaan asioita. Taide on kuitenkin semmoinen asia, mikä ehkä tänä päivänä ei aina ole se ykkösjuttu tuolla nuorten maailmassa. Et nykyään ne on ne virikkeet, ne puhelimet, pelit, muut tämmöiset asiat, mitkä vie ehkä sitä huomiota, mutta sitten kun mietitään just opetusmaailmassa sitten, että lapset pääsis tekemään itse taidetta ja myöskin sitten näkemään sitä, niin kyllä mä pidän sitä erityisen tärkeänä. Juurikin sen takia, että se antaa tilaa ajatella ja tosiaan myöskin ilmaista sitten itteensä, kun näitä taideasioita voidaan sitten siellä koulussa vaikka opiskella. Ja etenkin jos mietitään tätä luontosuhdetta, taisit kysyä siinä vielä sen, että totta kai se lisää luontosuhdetta, jos lapset pääsee vaikka katsoa luontokuvia tai luontoaiheisia kuvataidetta tai ihan minkälaisia tahansa teoksia. Se kuitenkin on juurikin semmoinen paikka, missä taas jälleen kerran niin saadaan tilaa ajatella ja se hetki, kun mennään vaikka tällaisen museoon katsoa näyttelyä, niin siinä ei ole sitä muuta häiriötä sitten ympärillä. Ja totta kai kun lapsi oppii ymmärtämään enemmän luonnosta, niin sitä oppii myöskin arvostaa enemmän ja se luontosuhde kehittyy nimenomaan niin kuin läpi elämän niin tämmöisten kokemusten ja elämysten ja asioiden kautta. Ja niin kuin voin itsekin ihan henkilökohtaisen, omakohtaisen kokemuksen perusteella sanoa, että kun on lapsena päässyt käymään näissä muun muassa dinosaurusaiheisissa näyttelyissä, niin vielä tänä päivänäkin muistan ne ihan elävästi, miten niitä fossiileita katseltiin ja Tyrannosauruksen luuranko oli ja niin edelleen. Että sitä kautta on niin kuin omakin luontosuhde lähtenyt kasvamaan. Ja vielä tänä päivänäkin niin kuin se elää tuolla minussa. Joo, mä oon monta kertaa pohtinut itsekseni sitä, kun minuun on tehnyt vaikutuksen se luonnossa kuvatun materiaalin monipuolisuus ja määrä, että kun toiset nauttii takalämmöstä, niin Veka saattaa olla kammia kaivamassa 25 asteen pakkasessa ja hymyilee siellä, että näin tämä rakennetaan. No ei ihan joka kerta. No ei, mutta näin on ihana viettää pakkasessa yötä. Että niin, mun kysymys liittyy siihen, että milloin sä oot aloittanut tämän niin kuin siinä määrin, tai niin kuin se luonnossa liikkumisen hieman niin kuin vielä isommin ja aktiivisemmin ja mitä se lähipiiri sanoo, kun sinä oot Metsän Veikko? Minä olen ollut kyllä ihan lapsesta asti se, joka tuolla on rymynyt pitkin poikin mehtiä ja ehkä se niin kuin tämmöinen tiiviimpi luonnossa oleminen kuitenkin syntyi, sanotaan ihan tässä 10 vuoden aikana. Että tavallaan uskalti olla yksin siellä metsässä ja viettää siellä pitempiä aikoja ja lähteä tekemään niitä havaintoja. Ja se vaatii tavallaan vähän rohkeutta, että lähdet tuonne yksin mehtään tekemään vaikka sitä lumikammia ja nukkumaan siellä lumen sisällä tai telttailemaan yksin jonnekin. Mutta sitten kun sitä kokeilee, niin tajuakin, että ei tässä ole mitään. Että tämä voi tehdä kuka vaan käytännössä. Ja tuo luontokuvaaminen tietenkin on ollut ihan niin kuin läpi minun elämän osana sitä luonnossa olemista ja sen määrä toki ehkä on jossain määrin lisääntynyt vanhetessa, mutta aina se on niin kuin ollut tosi iso osa minun elämää. Ja no, mitä perhe sanoo, niin ne aina välillä muistuttelee, että muistan olla välillä kotonakin ja pitäisiköhän auttaa vähän noissa kotitöissäkin, että elää on aina siellä metässä ja pitääkö sinne nyt työntyä, kun on tuommoinen karmea ilma tuolla ulkona ja mites lumityöt, että mutta ymmärrystä riittää. Ymmärrystä riittää toistaiseksi vielä, toivottavasti tulevaisuudessakin. Joo, mutta No niin, sitten voisi
mennä tuonne metsään vielä. Oli hienoa, kun nostit esille tuon avoimesti ja reellisesti, että se voi jopa pelottaa, koska tämmöistähän niinku tulee vastaan tuolla sosiaalisessa mediassa aika paljon, että en minä lähde tuonne hyttysten syötäväksi. Ja silloin mä puhuisin, että se on osittain vähän negaatio-ohjaava luontosuhdetta, mutta muutamalla sanalla, että mitä se metsä sulle merkitsee, mitkä on ollut pelottavimpia hetkiä ja mikä on ollut suuri ilo hetki. 3 kysymystä. Mitä metsä sitten on pelottanut ihan oikeasti, kun sinähän olet karhujakin kuollut ja ottanut ihan niin kuin liveenäkin tavata, niin jos muistan oikein. Niin. Joo, ne karhut ei ainakaan ollut se pelottavia asia missään nimessä. Karhu on itse asiassa yllättävän rauhallinen ja tämmöinen aika sympaattinen eläin, että hyvin ilmekkäitä, yksilöllisiä. Ehkä ne pelot on liittynyt enemmänkin tuonne sääolosuhteisiin, missä ollaan oltu. Eli on ollut ihan älyttömän kova tuuli tai ukoilma tai jotakin muuta tämmöistä, mistä on sitten tullut se olo, että nyt en ole ihan turvassa, että täällä on isoja puita, mitkä heiluu, hyvä, ettei juuri ne maasta irti. Mutta semmoista niinku yksittäistä tarinaa on oikeastaan aika vaikea jopa keksiä. Et mulle se metsä on aina ollut paikka, mihin mennä niin kun liikkumaan, havainnoimaan ja jopa rentoutumaan. Että ei semmoista niin kun, ehkä niin kuin suurimmat pelot liittyy, tai tämmöiset kokemukset liittyy just näihin sääolosuhteisiin. Et on menty veneellä jossain hirveässä tuulessa ja se vene on lentänyt niin kuin ilmassa siellä aaltojen harjalla ja ukkonen on jytissyt ja salamat läpsinyt rantapuihin, niin ne on. Eli sään ääri-ilmiöt on. Sään ääri-ilmiöt, kyllä. Ne on niitä juuri. Kyllä. No, metsä tietenkin itsessään mulle merkitsee niitä ekosysteemejä, mitä se sisältää. Elotonta ja elollista luontoa. Niiden yhteiseloa, puhutaan tämmöisestä. Ja kun siellä ne monet lajit luo näitä kokonaisuuksia, niin mä tykkään ajatella nimenomaan sitä semmoisena kokonaisuutena. Ja me ihmiset tavallaan ollaan osa toki sitä luontoa, mutta luontohan ei niinku tälleen kärjistysti meitä tarvitse niin sanotusti. Että tavallaan meidän pitää arvostaa sitä ja kunnioittaa. Ja niin kuin just nämä sään ääriolosuhteet osoittaa aina sen luonnonvoimaa, että on se aika mahtava ja tietenkin sitten ympäristötieteen opintojen myötä oppi nimenomaan sen tieteellisen näkökulmankin sitten niistä metsistä, että mitä lajeja sieltä löytyy, minkälaisia metsätyyppejä on ja minkälaisia ne vuorovaikutukset siellä on ja miten isoja vaikutuksia me ihmiset voidaan sinne saada aikaiseksi sitten. Että esimerkiksi meillä Suomessa niin metsäpinta-alaa on yli 70% Suomen pinta-alasta ja näitä luonnontilaisia vanhoja metsiä on vain 3-5% sitten. Ja suuri osa niistä keskittyy just tänne Kainuun ja Pohjois-Suomen alueelle, mitkä on jäljellä. Muuten meillä on pitkälti talousmetsää tuolla. Että mulle niin kun juurikin nämä tämmöiset vanhat luonnontilaiset metsät on niitä, mitkä merkitsee tosi paljon ja niitä haluaa nimenomaan tutkia ja havainnoida mahdollisimman paljon. Ja se on tosiaan täällä Kainuussa ihan tämmöinen mahtava asia, arvokas asia, että meillä on vielä näitä metsiä täällä ja kannattaa niin kuin jokaisen meistä käydä vierailemassa joskus näissä metsissä ja kokea itse se, että miltä niin kuin oikea metsä niin sanotusti näyttää. Se on vähän erinäköinen kuin se talousmetsä. No, nyt jos mietitään tämän näyttelyn teemaa, ilmiöitä, mitkä tuo ihmisille iloa, mutta jos mietitään niitä huolenaiheita, mitä sulla on, kun sä oot tuon ammatillisen osaamisen osalta kanssa niin kuin ympäristön asiantuntija ja myöskin saanut akateemisen koulutuksen siihen, niin mikä erityisesti nyt sua huolestuttaa, jos puhutaan vaikka Kainuusta ja kun sä oot laajasti myöskin muualla Suomessa niin kuin sitä luontosuhdetta jalostanut ja kehittänyt, niin ihan muutamalla sanalla, että mitkä on suurimmat huolenaiheet?
Näitä huolenaiheitahan tietenkin löytyy aika paljonkin erilaisia, mutta ehkä just tämä monimuotoisuuden vähentyminen ja sitten tämä maapallon kantokyky, ylikulutus on semmoisia aika ajankohtaisiakin aiheita jatkuvaan ja tietenkin ilmastonmuutos. Näitä tosiaan pystyisi luettelemaan vaikka kuinka paljon. Ja jos mietitään tuommoista metsäekosysteemiäkin, että siellä tosiaan monet lajit elää ja vaikuttaa toisiinsa, niin yhdenkin lajin katoaminen voi vaikuttaa sitten moneen muuhunkin lajiin, eikä pelkästään siihen yhteen lajiin, mikä sieltä katosi tai vaikka kaadettiin pois. Ja voisin kertoa tämmöisen esimerkin haavasta. Haapa on tämmöinen avainlaji, eli puhutaan siis tämmöistä lajista, mikä on hirveän tärkeä monille toisille lajeille, eli ne on riippuvaisia sen olemassaolosta. Ja haapa on tämmöinen välittäjäisäntä männynversoruosteelle, joka tietenkin talousmetsissä on huono asia, ja sen vuoksi näitä haapoja on kaettu paljon pois. Tänä päivänä toki vähän eri tavalla ehkä siihen jo suhtaudutaan, mutta etenkin ennen aikaa niin haapa piti saada metsistä pois. Ja haapa on tosiaan tämmöinen avainlaji ja sen ympäristössä, sen luomassa ekosysteemissä voi elää jopa 1000 lajia. Ja noin 120 lajia on siitä täysin riippuvaisia. Ja tämmöinen kovakuorias laji esimerkiksi, mikä nyt yleensä ei hirveästi ihmisiä kiinnosta, kun kyseessä on pieni eliö, joka siellä syö tämmöisiä lahonneita jättihaapoja, niin ne on hävinnyt lähes kokonaan. Että se on äärimmäisen uhanalainen, eli punahärö on kyseessä. Ja nimenomaan kun tämmöiset jättihaavat on kadonnut, niin se on hävittänyt niiltä semmoisen kotipaikan ja sen takia niitä sitten ei juurikaan enää tavata. Et esimerkiksi Kuhmosta muistaakseni on joitakin havaintoja joskus aikoinaan ollut, mutta käytännössä niukailustahan se on siinä mielessä hävinnyt. Ja tämmöisiä haapoja niin ei oikein synny enää. Et sitten niitä kuolee kyllä, mutta uusia ei tule tilalle. Ja se niin kuin sitten näkyy tuolla meidän metsissä. Et se on tosi huolestuttavaa tietenkin, että tämmöiset ympäristöt katoaa pois. Mulla kun on tausta ruokala ammattilaisena, kysymys liittyy näihin luonnon antimiin. Eli nyt kun paras marja-aika on meneillään ja metsät on täynnä luonnonarteita, niin jos sun pitää nimetä vain yksi marja, niin kerropa se marja ja mikä on sitten suosikkiresepti. Sitten katse Vega äitiin. Suosikkiresepti. Tuppa kertoo niitä tosiasioita. Suosikkiresepti ja osaatko tehdä sen reseptin mukaan omalle rakkaalle perheelle, vaimolle semmoisen tuotteen? Tämä onkin helppo kysymys, mutta minä vielä vastaan siihen aikaisempaan. Eli liittyen siihen viestiin lapsille ja nuorille täällä Kainuussa, niin tosiaan kannustan kaikkia lähtemään tuonne luontoon. Ei tarvitse lähteä kauas mehtään tai sinne luonnonsuojelualueelle tai vanhoihin metsiin, että riittää ihan se, että lähdetään omalle pihalle. Sieltä löytyy vaikka mitä. Hyönteisiä, kasveja, lintuja, kaiken näköistä. Ja aina ei tarvitse tietää, että mitä sinne on lähdössä kahtomaan ja mitä lajeja sieltä löytyy, vaan nimenomaan se tutkiminen ja havainnointi siinä. Ja luontohan on tosi mielenkiintoinen, jännittävä asia. Sitä ei tarvitse pitää tylsänä ja semmoisena epätrendikkäänä, vaan sillä oikeasti voi kokea niitä seikkailuja, niin kuin Indiana Jones tuolla elokuvissa. Et se pitää muistaa, että ehdottomasti niin pitää vaan ottaa rohkeutta ja lähteä kokeilemaan ja liikkumaan sinne. Että se on semmoinen asia, minkä haluan aina muistuttaa lapsille ja nuorille, että olkaa omia itseänne ja lähtekää sinne pihalle. Kiitos Vega, ne oli kannustavia ja rohkaisevia sanoja. Joo, ja vielä kertauksena se, että mikä se oli se sun yksi suosikkimarja ja sitten se ruokatuote, resepti, minkä osaisit tai itsekin tehdä tai osaisitko tehdä? Kaikki marjathan on hyviä, jos siitä lähdetään liikkeelle. Minähän itse sienestä ja marjastan joka vuosi. Mutta kaikista paras marja
on ehdottomasti lakka. Se on niin kuin ihan ylivoimaisesti paras minun mielestä. Minulla on hyvin yksinkertainen resepti siihen vaan. Se on ihan vaan se, että on vaniljan jäätelöä ja lakka. Ja se on niin kuin ihan ykkössuosikki itselle. Se hillo tietenkin, voihan sitten se hillon tehdä sitä lakasta. Se nyt ei mahdoton projekti ole. Mutta se on semmoinen niinku herkku, mitä aina haluaa. Mä haluan saada. Ja lakasta tekee myöskin erityisen itselle se, että niitä löytyy suoympäristöistä. Ja mulle ne on semmosia hyvinkin tärkeitä paikkoja liikkua, havainnoida ja etenkin just siihen lakka-aikaan, niin soilta löytyy muun muassa tämmöisiä kasveja kuin kihokki. Eli Suomesta löytyvä lihansyöjäkasvi. Hyvin mielenkiintoinen ja mielenkiintoisen näköinen. Tämmöinen pampula siinä kasvin päässä, mistä lähtee semmoisia antenneja, niissä on limapallo sitten siinä antennin päässä ja siihen tarttuu hyönteiset kiinni ja se sitten sulattaa ne itselleen ravinnokseen. Ja moni ei tiedä tosiaan, että soilta tämmöisiä löytyy. Ja soilla tietenkin voi kohdata sitten kaikkea muitakin eläimiä, mutta se on tosiaan hyvä marja ja siellä suolla liikkuminen on mielenkiintoista. Koittaisin keksiä jonkun hienommankin reseptin tähän kuin vaniljajäätelö ja lakkahillo, mutta nyt ei kyllä irto. Tietenkin onhan Kainuussa näitä rönttösiä ja muita, mitkä on tosi hyviä, mutta reseptiä en nyt tähän kyllä lähde lukemaan. Että sanottaako, että kannattaa googlettaa, että minun reseptillä saattaa tulla joku muu kuin rönttönen. No niin, kiitoksia. Simple is best, sanotaanko näin. Joo. Se kuvastaa minua näissä Kyllä. Toimii se toki se lakkakastike sitten täällä vaniljapannakotan kanssa. Voidaan palata siihen sitten siellä ruoanlaiton äärellä. Mutta hei, opetellaanpas. Mutta hei, kiitos Pekka tosi paljon kivasta haastattelutuokiosta. Ja nyt on mahdollisuus kuulla vielä Vekan kertomalla vielä tästä relikikonseptista tarkemmin. Maapallo. Se on meidän kotimme. Maan historiassa me ihmiset olemme olleet maapallolla oikeastaan hyvin lyhyen ajan. Olemme kuitenkin saaneet aikaan paljon isoja vaikutuksia niin pohjoisen havumetsiin kuin Keski-Euroopan vuoristoihin tai etelän sademetsiin. Ihmisen jalanjälki näkyy nykyään aivan kaikkialla. Yksi iso ihmisen aiheuttama jälki makaa vesissämme. Muoviroska. Muoviroska aiheuttaa vaikutuksia niin luonnolle kuin meidän omalle terveydellemme. Yksi tapa auttaa yksilönä on vähentää kulutusta, käyttää uudelleen ja kierrättää. Minä olen Veka, Reliikki-roskamuovin kierrätyspajan perustaja. Kierrätyspajallamme roskamuovista tehdään uusia tuotteita, kuten karabiinihakoja, klipsejä tai vaikkapa puukkoja. Toiminnassa käytetty muoviroska kerätään luonnosta ja paikallisilta. Kerätty muoviroska puhdistetaan ja murskataan. Murskattu muovi syötetään ruiskun kautta muotteihin, jossa se saa uuden muotonsa. Näin jokaiseen reliikkituotteeseen syntyy oma uniikki kuvionsa. Roskamuovin kierrätyksen lisäksi reliikki auttaa myös paikallista luontoa pienin teoin, joita myös sinä voit toteuttaa kotonasi. Sellaisia ovat muun muassa lintujen talviruokinta, linnun pöntöt ja ötökkähotellit. Yksi apua tarvitsevista Suomen lajeista on monien tuntema hömötiainen,
joka on nykyään luokiteltu erittäin uhanalaiseksi. Hömötiainen oli vielä 1960-luvulla 4. runsain lintulajimme. Valitettavasti sen kanta on vähentynyt voimakkaasti, ja sen pääsyyksi onkin määritelty metsähakkuut ja erityisesti avohakkuut. Hömötiainen tarvitsee pesintäänsä lahopuita, koska se pesii lahopökkelössä kovertaen itse oman pesäkolonsa pehmeän puuainekseen. Talviaikaisen ravinnon ja suojan puute on myös vähentänyt lajin aikuisten lintujen määrää 1/3. Yhdessä me voimme kuitenkin taistella useita ongelmia vastaan ja tehdä paremman tulevaisuuden maapallollemme. Kierrätetään yhdessä.